and put the blue one where the red one was. But be careful. They're oppositely charged, so keep them away from each other. Make sure you hold them apart from... No, hold them apart. Are you okay? Avaruusalus Razor Crest on niin pahasti vaurioitunut, että Din Djarin ja Vauva Yoda palaavat Nevar-planeetalle sitä korjauttamaan. Täällä he kohtaavat jälleen Greef Kargan ja Cara Dunen. Odotellessaan aluksen korjausta Din Djarin lähtee kaksikon kanssa tuhoamaan paikallista entisen Imperiumin tukikohtaa. Tämä ei tietenkään suju vaikeuksitta. Tämä jakso oli puhdasta huppia. Alusta asti sai mut nauramaan ääneen hauskoilla tilanteillaan. Erityisesti Vauva Yoda sai hauskoja hetkiä, samoin kuin yllättävän paluun tekevä sininen alieni ekasta jaksosta. Vauva Yodan tapauksessa komedia on jo tuttua pienen lapsen kommellusta. Esimerkiksi se, miten hän ajattelee koko ajan vatsallaan ja sen seuraamukset tulevat hauskasti esille. Sinisen kaverin tapauksessa huumori on hiukan ilkeämpää. Vitsejä vedetään siitä, miten hän ei sovellu seikkailuun ja absurdissa tuomiosta, jonka Greef Karga on hänelle langettanut. Joka tapauksessa itselleni jakson huumori upposi hyvin ja teki siitä ilahduttavaa katseltavaa. Huumorin lisäksi The Siege on milteinpä alusta loppuun täynnä toimintaa. Jaksoon mahtuu monta erilaista toimintakohtausta, joiden huipentuma on lopun suuri taka-ajo. Lähitaistelu ja ammuskelu on samaa hyvää laatua, mihin on jo aiemminkin sarjassa totuttu, joten siitä mun on turha itseni toistaa. Mutta tämä lopun taka-ajo on taas jotain uudentuntuista. Se alkaa päähenkilöiden paetessa rahtivaunulla kiitureita ajavia stormtroopereita ja päätyy ilmataistelun tiehävittäjää vastaan. Tilanteessa on koko ajan vaaran tunne ei vain päähenkilöiden, mutta myös vihollisten puolesta, kiitos ahtaan kanjonin, jossa taka-ajo tapahtuu. Tätä ympyrystä käytetään loistavalla tavalla hyväksi, antamalla onnistumisellekin negatiivisia seuraamuksia. Erilaisten kulkuneuvojen seuraaminen toiminnassa synnyttää myös puhdasta riemua, jonka myös selviytyvät hahmot osoittavat loppua kohden. Syntyvä immersio on aivan loistava, kuin olisi itse kokenut tämän seikkailun hahmojen kanssa. Kuten mainitsin, ekalta kaudelta tutut hahmot Greef Karga ja Cara Dune tekevät paluun tässä jaksossa. Jo kakkoskauden odotuksista puhuessani mainitsin, miten paljon tykkään heidän ja Din Djarin välisistä kemioista. Tälläkään saralla jakso ei petä. Ilmassa on vanhojen tuttujen ystävien kohtaamisen tuntua, joka jo näin pienen ensimmäisen kauden jälkeen alkaa luomaan tiettyä nostalgiaa. On miellyttävää nähdä luottamus, joka näiden hahmojen välille on muodostunut, varsinkin kun miettii, miten Din Djarin ja Greef Karga ottivat aikanaan yhteen. Carl Weathers, joka toimii myös jakson ohjaajana, on jälleen kivenkova ammattilainen Greef Kargan roolissa. Tässä vaiheessa hahmoon on tullut myös lisää lämpöä, joka paistaa läpi erityisesti, kun hän kohtaa jälleen Vauva Yodan. Tämä myös auttaa kompensoimaan tapaa, jolla hän kohtelee sinistä kaveriaan. Jo aiemmin mainitsin, että jakso repii näiden väleistä hiukan ilkeäkin huumoria. Yksi syy, miksi tämä toimii mulle, eikä mene liian pitkälle, on nimenomaan Carl Weathersin karisma näyttelijänä. Häntä on vain niin ilo seurata. Cara Dunea esittävän Gina Carano roolisuoritukseenkin ehti jo ensimmäisellä kaudella tottua. En edelleenkään sanoisi hänen olevan nerokkain näyttelijä ja edelleen hänen intonsa olla paikalla tunkea hahmosta läpi. Jaksossa mennään myös vähän syvemmälle hänen hahmoonsa ja annetaan loppupuolella lisää vie hänen motiiveistaan. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mihin hahmo lopulta päätyy ja kuka lopulta saa hänen uskollisuutensa, jos kukaan. Pääjuonen ja spekulaation kannalta jaksossa on taas paljon purtavaa. Din Djarin saa vihdoin tietää Moff Gideonin olevan yhä elossa, mikä auttaa näkemään suuntaa, johon koko sarja on menossa. Jaksossa nähdään myös cameo ekalta kaudelta tutulta tohtori Pershingiltä, jonka kautta saamme myös vie siitä, miksi Gideon joukkoineen on Vauva Yodan perässä. Näin tilanteessa yhteyksiä sekä Star Warsin esiosiin että The Rise of Skywalkeriin. Kenties tätä sarjaa käytetään osin selittämään jälkimmäisessä nähtävän hahmon paluu, mutta tässä vaiheessa uskon, että The Mandalorian osaa tehdä nämä referenssit tavalla, joka ei pakota ketään katsomaan muita elokuvia. Din Djarin on kuitenkin edelleen aika kujalla siitä, mitä nämä kloonauskamiot tai M-arvot veressä merkitsevät. Uudet fanit tulevat oppimaan varmasti kaiken oleellisen sarjan edetessä, samalla kuin hardcore-fanit intoilevat tajutessaan referenssit. Itsekin ilahduin, vaikka olen edelleen sitä mieltä, että midichlorianit ovat typeriä. Vielä pitää mainita asia, joka ilahdutti varmasti kaikkia sarjan faneja riippumatta siitä, miten paljon he ovat Star Warsia katsoneet. Jakson alussa oli peppunaama-alieneita. The Mandalorian osa 12 The Siege on toimintapainotteinen jakso, joka antoi monet hyvät naurut. Se myös vie jälleen sarjan suurempaa tarinaa eteenpäin, samalla kun tarjoaa oman itsenäisen seikkailunsa. Muistakaa yläpeukuttaa videota, tilata kanava, jättää niitä positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Ne oikeasti piristää todella paljon. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille. Paitsi pelleille, jotka levittää äärioikeistopograpa... Paitsi pelleille, jotka levittää äärioikeistopropagandaa USA:n vaaleista ja maskeista. Trump hävisi ja se on hyvä se.